No niin, huomenta päivää. Tänään olisi vähän ohjelmassa kattilahuoltoa. Pellettikattila olisi kyseessä ja mulla on sillä tavalla, että minä olen kerran viikkoon käynyt aina sen huoltamassa ja tänä päivänä olisi se viikko tullut täyteen. Tai lähinnä tänään on tuhkan poistoa ja vähän poltinta kahtelen tuossa ja sitten kompurina pitää vaihtaa sinne tuo paineale, niin se vähän vuottaa, niin löysin tuosta kotoa semmosen vähän käytetyn, mutta todella hyvään painealentimen, että semmosia hommia olisi tänään tässä aamutuimaan ja sitten lähden sen jälkeen katsomaan yhdestä autosta lukemaan vikakoodit ja ne kun on luettu, niin sitten ajallaan 1000 ja sattuu Outokumppu ja vaihdetaan sähkömiehen kanssa lattialämmitystermostaatti yhden asiakkaan pesuhuoneeseen. Siinä on vähän pientä ongelmaa ollut, se ei ole lämminnyt oikein, niin siinä on se anturi, mikä menee lattialämmityksen sisälle, niin se on mennyt rikki. Mutta vaan että koko termostaatti samoin tein, niin onpahan homma hoidettu. Et semmosia hommia olisi tänään meikäläisillä esillä. Mutta kuvaillaanhan tuossa, kunhan päästään kohteeseen, niin mitä me tänään tässä ensimmäisenä touhuun. No niin, nyt ollaan saaputtu kohteeseen. Tässä on tämä pellettilaitos ja tuosta otetaan tuo poltin pois ja se puhistellaan tuossa päällisin puolin. En kehtoo se enempää tänään, kun me viime viikolla sen kävin huolellisesti läpi, purin kaikki nuo kotelot pois ja puhistelin krassasin kaikki nuo reijät sitä puhtaaksi. Tällä viikolla käydään tuommoinen ihan perus tuhkan poisto ja tämmönen läpi. Tänään en rupea noita savusolia puhistamaan ollenkaan kun ei kehto joka toinen viikko on ottanut ne aina tossa, niin saa ehkä semmoista ylihuoltoa joka viikko. Joka viikko käypi nuo läpi. Mutta eipä mitään, tässä odotellaan kunhan tuo ajaa itsensä alas ja ruvetaan sitten tuossa touhumaan. Otetaan tuo polti irti ja sähköt pois ja. Sitten viimeisenä laitetaan tuo kompuraan se paineale niin kuntoon. Tässä nyt menee semmonen varmaan joku tovi, kun tuo ajaa itsensä alas tuossa, niin odotellaan tässä hetki ja ihmetellään ja suunnitellaan asioita. Joo, tässähän on tuokki öljypolti on tuossa vieressä, että niinku varalla, jos sattuu, että tuohon pellettikattilaan tullut joku vika. Siinä oliko nyt viime talvena jouduttiin käyttämään jonnin aikaa öljykattilaa, kun oli vähän syöttöhäiriöä, oli tuossa pelletissä, oli huonolaatuista pellettiä oli ja ei kun korjaan 2 kertaa sitä ollut. Toinen oli se, kun tuo sytytys, se vastus meni rikki tuosta. Sitä joutui odottelemaan pari päivää, niin kun sai tänne tontille sen tulemaan. Niin se alkaa kompura viimeisiä puhdistuksia tekemään tuossa ja sen jälkeen päästäänkin kohta homma. Kyllä se pörissä. Mulla on vähän tämmönen näissä rönttähommissa tää teline on vähän huonompi, kun ei kehto sitä parempaa. Mulla on semmonen DJI:n gimballi, mutta en kehto sitä käyttää täällä, kun täällä on vähän pölyä ja likaa täällä kattilahuoneessa. Mut koetetaan pärjätä tällä. Joo, siinä se puhistelloo itse. Tuossa mulla on nytkäs minä sen laitoin, tuossa on tuo paineale, niin siinä oli tää on muovia tämä osa tässä, niin täällä on mennyt halakit tuosta allalta, niin se vuottaa siitä, niin
Mulla oli semmonen vanha kompura, oli kotona, niin otin tämän laina, niin tämä asento paikalle, niin ei vuua. Se aika usein nimittäin latoo tuota kompuraa tuossa, niin se kuormittaa sitä, kun se vuottaa vähän, niin laitetaan se nyt tänne kuntoon. Se taisi olla samannäköinen, se taitaa olla tuo, kyllä se sinne asettuu. Sinne se sopii. Pieleppä ainakin on ihan samannäköinen systeemi. Tässä lukko, että sammuttaa. Siinä se pikkuhiljaa sammutteloo ihtensä alaspäin. Sikähän laittoi työperäiset rukkaset päälle. Ei käet mene likaiseksi. Nuunikasti. Joo, eilen tuossa olin vähän hommissa. Oli yhdellä asiakkaalla oli tuo putki, lämminvesiputki oli jäässä. Ei tullut keittiöön lämmintä vettä, niin sitä laittelin tuossa illalla. Ja se on muuten hyvä pro-tippi. Saa käyttää, mutta ei ole pakko. Se oli semmoisessa suojakuoressa se muoviputki. Niin laitettiin alakertaan, se niin kuin menee yläkerrasta alakertaan menneessä se putki siihen keittiöön, niin laitettiin tuo, otellaan hetki kun tuo kompura huuttaa tossa, niin herkisä se huutamasta, kun otti virrat poikki. Niin tosiaan laitettiin laitoin imuri imemään sitä suojaputken kylestä. Jostain netistä otin neuvoja siihen hommaan. Niin se oli ihan hyvä. Siinä meni, mitähän olisi mennyt joku 10 minuuttia. Käälläpäin sitä suojaputken ja sen vesiputken välissä olevaa. Että se tuli niin tiiviiksi tuli se reikä siinä, tai se putki. Niin ei mennyt pitkään. Sitä ikään kuin alakerrasta veti sitä lämmintä ilmoa sinne yläkertaan imurin kautta ja ihan tuntuu kädessä, että se on sitä putkia, miten tullut sitä lämmintä sitä alakerrasta. Niin siitäpä se auksi. Siihen joutuu varmaan, kunhan kelit vähän lämpiä, niin vähän eristämään sitä. Se ennen kuin se menee kivijalan vieressä menee se putki. Mutta siitä myöhemmin. Jaahas, sepähän olisi muuten, se olisi seis. Tää laittaa suojalasit, eli lukulasit päähän, kun on tämä ulkonäkö on hyvä, mutta likinäkö on tullut tälle iän myötä. Joo, eli siitä laitetaan virrat poikkeen tuosta ja tästä otetaan sitten vähän sähköä ja yritetään tämmöisellä pistokkeella kiinnittämään. Tämä näitä on hyvin helppo hoito. Sitten olikohan se 13 milliä tuossa niin avaalle pannaan. Se on auki päin siinä ja on vähän pikkusen huonot nämä avaimet, mutta kyllä tämä saa. Otetaan putki tuohon roikuksi, eli huillomaan. Sinne ja siitä ruvetaan sitten aukaisemaan pulttia. Tää on aika helpoksi tehty tämä. Minä näytän vähän tarkemmin sydämiä tuossa. Tää on helpoksi tehty. Siinä on kahdella pultilla se ikään kuin puristaa tuo panta tuon polttimon tähän kiinni. Nämä irrottelen tästä pois ja sitten veän polttimon siitä irti. Tuo ilmaputkihan se pitää vielä irrottaa tuosta. Tuossa on tuommoisen liittimen rakentisin tuohon. No ja tuosta otetaan liitin veke. Noin se vähän tuhahteli siinä. Sitten otetaan tuolta pulttia auki. Se on aika lämmin tämä poltin tässä.
Noin. Onneksi se jäähtyy sillä aikaa, kun tätä vähän touhuu, niin se on paikallaan kun laittaa, niin se on paljon mukavampi piste. Noin, se on siellä. Mikäs siellä on tilanne tulla? No joo, siinä hirveästi jonnin verran on tuolla perällä tuhkaa. Tuosta tuolla on pikkusen tullut. Tiedän näkyykö se sinne? Siellä on. No otetaan puhtaaksi tuosta ja sitten tuossa on tuo polttimon sisäosa. Siellä on näkyy, reijät on auki. Se on sen merkki, kun siinä on tuo ilma tulloo tuohon, niin se niinku ikään kuin aukassoo nuo puhdistusreijät tuosta. Tuo puhistellaan ja laitetaan paikalle. Tosissaan viime viikolla purin tämän koko helahoidon tästä ja se lähtee tämä osa pois, niin sopi puhistettu niin kun tänne alle vähän kertyy pikkusen tuhka, niin sen puhistelin auki. Siellähän on se silmä, mikä kahtoo sen että liekkivahtihan se on nimeltä, niin sen puhistelin ja sitten vastuksen puhistelin kanssa sinne. Ja sitten tässä on puhali tai ei puhali, vaan tämä se sola, mistä tuo menee tuo ilma tuonne, niin sen puhistelin kanssa siihen. Sittenhän tässä on tuossa on noihin luukkujen alla on ne savusolat, niin ne kävin kanssa viime viikolla läpi tosta. Niin se ei hirveästi sitä tule sitä nokea, mutta jonkin verran. On tehnyt sille, että joka toinen viikko on ottanut ne. Tälleen talvisaikaan, pakkasten aikaan, minä olen käynyt kerran viikkoon tämän puhistelemassa tämän kattilan tuossa. Niin mutta eipä mitään, ruvettahan touhumaan. Tämä homma ei etene ollenkaan tällä tavalla, kun tässä vaan jutellaan ja huostellaan. No. Noin ikkään. Sieltä. No niin. Sitten otamme tuolta seinällä. Tuolla on puhistus tämmönen tehty ihan tähän tarkoitukseen, tämmönen pitkällä varrella oleva kohmake. Täällä on hyvä on vajelle tuhkat poikki. Takko. Minä oon ottanut nämä aina tulla sitten imurilla lopuksi. Otin semmosen, ei tuon tuhkaimuri on, mutta tuommoinen Kleenin imuri ja sillä on hyvä ottaa nuo veijestä sitten nuo loput puhtaaksi. Se vähän pikkusen pölissä, mutta ei onneksi paljon. Tälleen varovasti vetellään nuo kaikki pois Tää olisi hyvä olla peltisankko, mutta ei tää nyt niin kuumaa. Se etureunassa on vähän semmoista pientä hiilosta, mutta ei tää nyt niin pahan kuumaa, että kestää tämä rakennussankko sen aikoo sillä. No, siinä on sankko suurin piirtein täynnä tuolla lailla se on täyttynyt. Sinne on vielä jääpi. Tuohon mistä laittelen nuo tuhkat sinne, niin sopii sitten asiakas vie jatkosijoituspaikkaan. Vaikka kukkapenkki, vaan minnekähän vienyt, en tiedä. En tiedä minnekään hän laittaa. Teillä on muuten aika lämmin täällä kattilahuoneessa. On ehkä liian paljon pielää mulla tavaroa, kun vuotetta tää on melkein tämmönen teepaita homma, mutta mennään nyt tämä päivä tälle. Sieltä tullo tuhkat veke. No niin, nyt on otettu nuo tuhkat tuosta vekeä ja otin tuolla imurilla
tämmönen on mulla tämmönen Glenin rakennusimuri. Tää ei ole virallinen tuhkaimuri, mutta tuossa vaiheessa tuhka ei ole niin kuumaa tuossa ennen kun on ensin poistanut nuo tuolla käsipelillä puhtaaksi. Siellä näkyy, että siellähän ei ole ennen tuhkaa ollenkaan. Sitten otin tämän polttimo, imasin samalla puhtaaksi. Tuolla se on puhas nyt. Tässähän oli tässä polttimossa kävi semmonen homma. Tää meni rikki tuosta reunasta. Lähti tuo niinku ikään kuin tuo pohjalevy niinku repeisi irti. Niin me otin tän, kun vaihtomalja oli tähän, niin me otin sen ja laitoin semmoisesta tulenkestävästä levystä siihen uuden systeemin. On tänä kestänyt niin mitä mä sanoisin, vähän toista vuotta. Onnistunut remontti. Joo, eipä siinä mitään, nyt minä ruppeen tässä kassailemaan pikkuhiljaa tätä poltinta paikalle ja torvet paikalle ja sen jälkeen ruvetaan sitten laittamaan tuo kompura-isku seuraavana operaationa. Tuosta ruvettaisiin touhumaan. Rukkaista ne aina me on vähän semmonen, vaikka nämä on hyviä nämä tämmöiset sormirukkaset, mutta en vaan osaa tehdä tarkempaa hommaa. Ainakaan pienempiä ruppeen tekemään, niin se vaan jostain syystä nämä lentää rukkaiset pois. Mikä ei ole kyllä hyvä asia ollenkaan. Mutta sen takia nämä käät on varmaan vähän kuivanunna. Mutta joo, otettaisiin tuosta tuo virtapiuha pois eestä, niin ei ole häirittämässä eikä kompastu siihen. Olisi tuotu ne muunikkaasti väliaikaisesti ja sitten tyrkättään tuo poltin stationi sinne paikalle noinikkaasti. Se on siellä. Katsotaan etäisyys, se on suurin piirtein siinä. Ja suorassakin on, ei ole vatupassia, mutta silmällä katsotaan nämä suoruudet. Se on vähän niin kuin vanhaa tallorakenta, niin tai korjova, niin se vatupassi voi heittää hitoille. Ei sitä ole mitään hyötyä, se on vähän sovellettavaa. Sinne suuntaan. Kunhan jonnekin päin. No. Tässä ollaan melkein tuo pulttikone tai akkuräikkä. Mutta tehdään manuaalisesti. On meillä aika. Aika on raha. Näinhän ne sanoo. Näinhän ne ihmiset sanoo, että aika on raha. En tiedä, ei mulla kyllä. En allekirjoita. Aikaa kyllä voisi olla vähän enemmän. Se olisi hyvää. Mullakin kun olisi vuorokaudessa vaikka 26 tuntia, niin sekin jo auttaisi paljon asiaa. Mutta kun ei oo. Ei oo kun 24 tuntia. Mitä sitä on? Mutta peruskoulusta niin pitkä aika, niin en muistakaan. Eikö se ole 24 tuntia sitä, että olla vuorokauden mitta tänä päivänä? Tänä päivänä. Siihen laittaa vielä maajohtopaikalla, niin ottaa maita tuosta uunikkasti. Se on siinä. Sitten vaan torvipaikalleen. Pintavahti on puhas. Sinne laitetaan se. Se olisi tuo ilmaletko tuonne liittää tuohon polttimoon, niin se olisi silloin sitä myöten selvä se homma niinku roolottaa. Tässä on tämmönen pikaliitin, laitan tämmösen tähän. Tää on ihan hyvä, kun tässä nopeasti irti tarvittaessa. Nää on pitäviä nämä liittimet. Tuossa pieni puhdistus siihen ja tässä on seuraavana olisi tuo käsittelyssä tuo kompressuuri. Kompressuuri tuosta laitetaan siinä on tuo pönttö tuosta pois eestä, niin
sopii vähän liikkumaan paremmin. Kun mulla on työkaluja, tuosta otetaan pakista 13, mikä tää on, 14 milliä, sillähän pärjää pitkälle elämässä. Ihminen pärjää pitkälle elämässä, kun on työkaluja. Noinikkaasti niin sieltä laitetaan. Ruvetaan touhumaan. Tuosta otetaan tuo pikaliiti irti ja lasit täytyy laittaa päähän, kun ei näe mitään enää. Tuosta otetaan noin. Sopiiko se pyörähtämään tuon? Taitaa aika nahki. Se on just sopii. Etteikö se pyörähtää tuo ventali tuosta kiinni, sopii pyörimään hyvästi. Kyllä ihminen on viisas mies. Tai ei saa sanoa sille. Joo, tuosta tämmönen osa otin mä irti tässä ja se on tuolla juuresta tuolta on halakittu. Ja se sieltä tupsuttelua vähän ilmo. Niin tästä tämä liitin tästä ensimmäisenä pyöritellään pois. Tällä sopi heittää vaikka vesilintu. Ja tässä on tämä uusi vanha käytetty, hyväksi todettu. Tässä on tää on suurin piirtein samanlainen. Aavistuksen verran korkeampi on muuten tämä. Ja sopiikohan se pyörimään tuo? Katsotta. Teekö se purkkoa tuosta ylärennosta? Ylärennosta tämä pois tämä. Mitähän tapahtuu? Mitä lentää? Lentääkö jousia? Ei lentänyt jousia. Tämmönen tuo purkkatu sieltä. Otetaan tuo jousta pois. Nuunikkaasti pannaan tuohon, että ei. Pannaan samoin pääsi sinne. Nythän sopii pyörimään tuossa. Sitten pitää laittaa siihen vähän eristenauhaa. Eristenauhaa laitetaan, pyöritetään tuohon kierteeseen. Väärinpäin meni, voi hitto. Se on aina näihin kanssa aina tämän suunnan kanssa on se pitää nimittäin oikein sen suuntaan sulla tämä nauha tähän paikalle. Ei se muuten se lähtee purkkautumaan tuossa. Sitä kun yrittää suhrata paikalle niin se on aina aina tämän kanssa tämmöstä. Mutta ehkä näistä selvittää. Kyllä me näistä selvittää. Tuosta laitetaan tuo tuonne. Noin. Ja sehän meni sinne. Tuosta otamme vähän röpelöitä pois. Noin. Nuinikkaasti. Sitähän me voidaan samahan laittaa tämä tässä vaiheessa paikalleen. Tämä tähän näin, niin ei tarvitse tuossa ennen. Saapi ikään kuin tarosallaan tehdä tämä homma. Tuosta laittaa, kun se pyörähtää näin, se menee kiinni, niin se jouduttaa laittamaan näin päin tämä teippi tähän. Näin ikkästi. Tässähän olisi vaihtoehtona ollut myöskin laittaa kierrelukite tai kierreliima, tiivisteliima. Mutta kun en sattunut semmoista hyllystä löytymään, niin laitetaan nyt tämmöistä teippiä. Putkiteippiä, tämä on ihan ok. Ok tähän. Minä tuolla päivätöissä, niin sillä aika paljon käytetään sitä liimaa tuohon homman. No ja sitten tuo sitten pyöritellään tuohon näinikkästi paikalle. Sitten otamme 14 mm kiintolenkki avaimen. Ja se pyöritellään sitten paikalle. Ei liian tiukka, että ei käy kylmät meillä tässä hommassa. No semmonen. Tässä on semmonen maalaskujen momentti hyvä. Eli kun naksahtaa, niin sitten pikkusen taaksepäin. Vanha vitsi. No, noinikkaasti.
Kyllä pysyy, jos joku kysyy. Joo, sitten pannaan tämä, mitäs sillä on onko siellä paskaa tuolla reijässä? Onhan siellä. Ei oo ennen. Hitto kun hikkeä mennä vaan puskata pieli. Teillä on kuitenkin semmonen, sanotaan näin, että köyhän miehen sauna varmaan 50 astetta lämmintä. Ainakin tuntuu, en tiedä. Noin. Tuu pyöritetään noin ja menisiköhän se vielä kierroksen tuossa. Sais tuon säätimen hyvää asentoa sinne. Noin ja vielä vähän naksia takaisin. Noin. Se on siellä. Siellä paikallansa se. Sitten tuohon laitetaan vielä tuo säädin päälle tuosta. Muistetaan tuo jous laittaa kanssa paikalleen sinne, niin se paremmin ehkä toimii. No ja tässä on tämä säätönuviikka, minä pystyy sitten säätämään painetta. Jos se tuonne noin. Sitten tuo jous tuonne ja noin ja sieltä se ehkä lähtee, kun se on vähän jouskurmitetta, niin joutuu pikkusen painamaan sitä alaspäin. Ähkäisymomentti on tässä hyvä momentti. Noin, se on siellä. Sepä olisi siinä. Se olisi siinä se homma. Ja siinä on tuommoinen uusi vanha käytetty säädin. Ei pitäisi vuottaa. Kohta testataan tuossa ja pannaan kattila tulille. Tuosta laitetaan tuo letku kiinni tuolla pikaliittimme ja nuinikkaasti ja työkalut pannaan järjestykseen, niin kuin mulla aina on, niin kuin näkyy, että ne on niin kuin helppo ehtiä, kun löytyy pitusta. Tuo pannaan tuonne, niin ei tätä asiakkaalle tätä tänne. Se on aina mulla semmonen tavoite aina näissä hommissa, että kun touhut näitä töitä teillä asiakkaan tykönä, niin katsot ensin, kun tulet sinne, että missä kunnossa on se tila. Ja aina, kun lähdet pois, niin se on pikkusen paremmassa kunnossa, niin ei tule sanomista ainakaan. Eikä näistä ole kyllä tullutkaan mitään sanomista, mutta kunhan vaan. Tää on ollut mulla aina tämmönen, että asiat pitää tehdä huolellisesti. No niin. Nyt olisi kattilaa huolettu tässä ja eikä vuuvattuakaan. Liitin tai tuo säädin, tuossa sen laitoin ja tuon näköinen sitä sitten tuli eikä vuuva, eikä sihise, eikä suhise yhtä. Tuossa pistin justiinsa tuon kattilan päälle tässä ja nyt siinä on tämmönen sytytysvaihe päällä, niin siinä menee joku aika, kun se sytyttää tai pellettiä ensin laittaa tuohon rööriin ja sitten se vastus sytyttää sen tulleen. Tässä minä olen aina odottanut sen aikaa, että se on lähtenyt varmasti tulille tämä laitos tässä Mutta joo, tästä paikasta vielä, missä minä olen töissä. Minä olen ollut tässä, onko minä 2 vai 3 vuotta ollut tämmönen huoltosopimus tälle kattilalle. Kattilalle tehtiin tämän omistajan kanssa niin voisin vähän pikkusen kertoa mennään tuonne ulkotiloihin tästä tää on täällä alakerrassa. Tää on niinku vanha koulurakennus tämä tila, tää on aika iso. Siinä on meikäläisen huoltomerssu. Joo, tämmönen. Tää on nimeltänsä Kotapiha. Nimi tulee tuosta Kodasta
varmaankin uskoisin näin. Tässä on hyvät tilat on touhuilla. Tää on niinku vuokrauskäytössä, että tää on todella hyvät systeemit täällä. Täällä on iso semmoinen liikkasali ja sitten on semmoinen näyttämötila tuossa ja sitten on huoneita on tosi paljon tuolla käytävillä ja sitten tässä on tämä puoli on sitten niinku vuokrauskäytössä asuu ihmisiä asuu. En tiedä neliömäärää, mutta todella iso kompetenssi tämä on että jos kellä on tarvetta tämmöiselle laitokselle ottaa vaikka vuokralle, niin ehdottomasti suosittelen lämpimästi. On sitten viimeisen päälle mukava omistaja emäntä, tekee ruuat ja aamupalat valmiiksi kaikki just Tää on niinku seurajoukkueelle ja sitten kaikille tämmöisille matkaille. Tää on tosi hyvä. Se on myöskin kesäaika, niin on tuo matkailuvaunuparkki. Pystyy vaunun jättämään siihen laturiin ja sitten asuntoauton tai ihan minkä vaan, vaikka teltan. Siinä on telttapaikkojakin varmaan tuohon. Uskoisin ainakin, että tuohon pellolle saa laitettua. Niin joo, ja sitten tästä pellettisysteemistä vielä, niin tässä on tämmönen iso siilo tässä takana tämmönen. Tästä täytetään tuo pelletti. Mä en tiedä paljon tähän menee oikein kiloja, mutta aika paljon. Tuossa on se täyttörööri ja sitten se menee tämmöisessä isoon säkkiin tässä ja siellä on sitten ruuvi, mikä työntää siihen kattilahuoneen viikkosiilloon, mikä on siellä kattilan vieressä. Ja se sitten syöttää sitä mukkoa, sitä pellettiä. Se on semmoinen raja-anturi siinä siilossa, että se ei niinku ylitäyttöä ei tule. Muuten se työntäisi koko ajan tästä isosta siilosta tavaraa, mutta siinä on semmoinen rajasysteemi. Joo, tämmönen mesta. Että Kotapiha Oy netistä löytyy tietoa ja muuten niin suosittelen kyllä lämpimästi tätä paikkaa. Että myöskin oltiin seurajoukkueen kanssa täällä, piettiin semmoinen leiritys saunottiin ja grillailtiin ja sitten yövyttiin täällä. Ja touhuttiin tuossa pihaamalla vaikka mitä juttuja, niin oli kyllä tosi mukava paikka. Ja lähellä Kuopion-Joensuun tietä. Kuopion-Joensuun tie menee tuossa 100 metrin päässä. Tämä on niin tosi lähteväkin paikka. Semmonen. Mutta eipä mitään. Minä lähden katsomaan tuon kattilan, että se semmoinen höyry noussut. Tästä on vähän kamerasta vähän huono sanoa, mutta höyry noussut siellä. Niin minäpä lähden tästä uusiin haasteisiin. Seuraavana olisi se vianlukuoperaatio. Otan ja katson mikä autossa on vikana. Tai toivottavasti selviää. Mutta sitä minä en kehtoa mitään videoa tehdä, kun ei ole lupaa. Näissä pitää lupaa kysyä näissä, kun touhuillaan, että ei mennä ihmisten yksityisyyttiin liikaa. Mut hei, kiitoksia. Ja pistähän kanavatilaukseen, jos tykkäsit. Se on moro!